Hola, meikäläisen nimi on Jon Lux ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että nyt täytyy mennä bändikerhoon. Joo, tänäänkin pelipäivä numero 2 lähden tänään. Eilen oli jo pelipäivä numero 1. Näin se vaan on. Näin poispäin. Nyt täytyy mennä bändikerhoon. Kun en oo sille kipeä enää. Aina mun jätäkseni en oo. Niin, joten mennään nyt bändin kerhoon ja sitten sieltä töihin. Ja et, joo. En tiedä kävelenkö mä tänä kotiin. Mutta se on nyt nähdä. Ilmeisesti kävelen, kun mä otan tämä JPL:n mukaan. Ja papparikaan ees laittanut ukuleleensa mun takin päälle. Eiku ei ookaan, vissi ei ehkä laittanut. Tänään äidin äänellisenä kauppa ja kukokulma rahaa, koska tänään on kukokulmapäivä. Joo. En mä mieti taksia käyttää 3 kertaa tänään, niin mä ehkä kävelen kotiin päin. Vois tänä mennä keskustan kautta kotiin, eikä niin oo. En ehkä kävele mattopyykin kautta yleensä tiistaisin menen
Matto pyyin ohi. Kaikki pitäisi olla jees. Ei enää mitään. No eikö se näy, mitä Hanne tekee tällä hetkellä? Vai ne meinasit jo taksi? Joo. Mitä jätti mennä kahden eri taksilla? Ei mitään. Oliko se hyvä, että tulin sanomaan, että sä voit tulla? Olisi ihan hyvä. Ha? Olisi ihan hyvä. Mun ei tarvitse ottaa kuulokkeita mukaan. Joo. Koska mun on jo siellä työpaikalla. Mut joo, hetki vielä odotellaan, että taksi tulee ja niin poispäin. Tänä illalla mä menen Kukkokulmaan taksin kanssa hakemaan se kebabrullaa. Joo. Ja joo, tänä illemmalla tulee myös videoita. Ja pari laulukoveria TikTokiin ja laululivekin pitäisi tehdä tänä YouTube-puolelle ja TikTokiin. Joo, tänä on laululivepäivät. Tosiaan. Avustaja tulee ehkä tänä 3 maissa. Voi olla, että pääsee aikaisemmin, mutta tämän tiedon mukaan 3 maissa pääsee tekemään avustajan hommaa meille. Mitä näitä ruoanlaittoja siivouksissa ja niin poispäin. Mutta joo, se on moro. Tila, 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 kanava, tila, please kanava. Jos ei tila kanava, niin tulee joka päivä videoita, jos ei tila.